Musta tuntuu, että me ollaan väärällä tiellä. Onko se nyt ihan varma? Aivan varma. Mistä niin päättelet? No, tuossa on toi majakka. Olisi ehkä viisasta kääntyä. Mä yritän tehdä vähän ahaspaikkaa. Ei pysäytä, tuolla on joku nainen. Mitä? Mitä pysäytä? Tuolla majakan luona. No, en mä ainakaan näe mitään. Se tosi pelottavaa. Aivan varmasti oli joku nainen. Älä jaksa. Mua väsyttää. Lähdetään menee tästä pois. Tää on ihan karmea paikka, että täällä olisi mitään kenttää. Mun puhelinkaan ei toimi. Me varmaan ajettiin sitten risteyksestä ohi. Nyt se on tossa se nainen. Ei siinä mitään oo. On pahaa! Täällä ei edes puhelimet kuulu. Joo, mutta Suomi-popi kuuluu.